Noin. Tää tulee tänne puolelle näin. Niin tässä on tää kaava. Joo. Kaavahan sitä sanaa mä äsken hain. Niin joo. Joo. Joo, siinä... Tämähän on tehty ihan se, sen sängyn pohjan mukaan. Ja sitten opettaja neuvosi, että toi 1,5-2,3, noin on sen, että paljon se levenee, se mistäkin viiste. Mistäkin kohtaa? Elikkä, no laita kallistus, elikkä veneen, joo. Venehän on näin, niin pohja on helppo piirtää ja siihen tehdään ne lisäykset vaan, että paljon se on 10 sentin korkeudella sitten se lisäys. Joo. Silleen se tehdään. No semmoisen patikan teen, 10 sentin patikan, niin sitten sen työs reunaa kiinni ja mittas vaan sen aina sen, paljon se on se viiste lisäys. Niin semmoinen suorakulmainen, joo. No tässä sen nyt näkee sitten, että tää on pohja ja tässä on sitten tää lisäys. Tää on tän pohja täältä ja tässä on sitten tää lisäys tähän. Näähän lovettiin sitten nää. Jotta se lista menee, mahtuu, menee tuolta. Tuolta sivusta ja sitten tää nokka niistettiin kanssa. Siinä menee se lista tuolla noin tuolla. Istuu sit hyvin siihen. Sitten kun aletaan tota sitä kangasta laittamaan, niin miten toi tommonen listan paikka? Niin siinä ei siinä mitään. Sitten vaan laitetaan okay. Se kangas. Selvä. Niin mä ajattelinkin. Niin. Katsotaan niitä sitten ja lähdetään tutkimaan tuota kangashommaa. Tää on valmiiksi nurjapuoli ylöspäin tässä. Elikkä tää on se pinta, mikä tulee sitten siihen. Joo, joo. Saadaan kato piirrettyä tänne nurjalle puolelle nää ääriviivat. Kun tuuvillas on se ominaisuus, että se imee itsensä kosteutta. Just kun on vesistöllä ja tolleen, niin siellä on kosteutta. Joo. Se on sehän kylmän nihkeä sitten alkaa olemaan ja sitten se kosteus alkaa sitten tekee sitä, että se alkaa homehduttaa. Just. Kun ne homehiukkaset syövät sitä tavallaan sitä luonnonkuitua siinä. Näinhän se on. Ne ei niinku tykkää oikeastaan näistä keinojutuista. Niin, niin. Sanois vielä, mistä se, niinku, se oikea ja väärä puoli, mistä se tunnistuu? No, puoli. Kun se on yleensä silleen, että pintapuoli on aina tää sisällä näin. Eiku niinhän se oli jo viimeksi. Joo, tää on eri tuntunen. Niin, ja tää on kuitenkin vähän pehmeämpi. Tää on tää. Ehkä kiiltävämpi. Joo, siinä on vähän se pinta. Ja sit tässä tietysti katsotaan tuo nukan suunta kanssa samalla, että minne päin se kääntää, kallistaa tuo nukka, niin, tota, niin joskus se on tosi vaikee. Samentissahan se on helppo. Niin on, kun vetää käsiä. Niin. Se on kissaa vastakarvaa. Enpä tajunnut. Niin. Mut tota, esimerkiksi tässä nyt pääasteet, ne tulee, jos ei sitä niinku oikeastaan tunne silleen, niin pääasteet tulee vaan samansuuntaisesti, jos on patjat rinnakkain. Ettei tule sitä yö ja päivä fiilistä. Tästä suunnasta. Niin se nukka niinku tulee ja sinua niin, vastaan. Niin. Se on niinku yleensä se sääntö. Okay. Ja nyt se nukka tulee niinku sua vastaan. Eli tää patja on nyt oikeinpäin tässä. Niin nyt tehdään silleen, jos otat sen patjan sit, snoukit sit pois, niin laitetaan tää nätisti tää kangas tähän. Otetaan tää tehdasleikkuu reuna siihen, niin saadaan se. Mä kerron minkä takia just näin päin. Niin, hyödynnetään toi tehdasreuna tosta nyt. Tää on nyt suora kuitenkin. Kun nää tulee puskusaumaan nää, toinen tulee tähän näin. Se pitää olla aika suora tää sitten, kun tehdään, että ei tuu mitään sellaisia mutkia sinne väliin, niin ne näkyy sitten. Et ihan sen takia. Sitten saumavarat. Olet varmaan niitä joskus. Niitä ei nyt laitettu. No, jossain tapauksessa täytyy laittaa. Mutta tota, kaikissa tapauksissa ei aina huomioida vähän miten tää kangas sitten tota, niin, joustaa. Että tota, jotkut kankaat joustaa tosi paljon ja jotkut on tosi tiukkoja. Ja, mutta tota, tässä me voidaan kyllä sitten, ainakin tässä leveyssuunnassa, niin otetaan huomioon niitä saumavaroja.
Se on paljon se on? 2-3 senttiä se? 2 senttiä? Sentti. Sentti per sivu. Muuten sit tulee vähän sellainen lepattava, jos on liian tota niin. Tehdään sellainen hyvä nyt. Saman tien kun tehdään, no niin tehdään hyvä. Saat tehdä niin. Tässä on, tää on kudottu tälleen, niin kattoo tästä näin. Et tavallaan tää on suorassa tämä. Joo. Ja tämä. Tää on niinku 90 asteen kulmassa, tulee tää näin. Kyllä, kyllä. Tähän näin. Yleensä kun nää tehdään, niin tulee veneen patjat, niin niistähän tehdään leikkuusuunnitelmat sitten. Mitoitetaan patjat ja katsotaan sitten, tehdään ruutuvihkoon, tehdään tällainen leikkuusuunnitelma. Ja siinä katsotaan sitten nämä, kuinka paljon se koko veneen patjasto vie sitten sitä kangasta. Eikö se lyijykynä jätä jonkunlaisen jäljen? Ja tää saa olla sitten, tota, niin kuin, tää on suora kuitenkin tää, niin laittaa sen silleen. Ja niin, saa tapulainen. No niin. Ja sitten tänne kanssa. Miten se näyttää noin paljon pienemmältä toisaalta? Se voi olla silleen, että sä painoit sitä sinne. Sitä tota enempi. Niin, joo, sä painoit sinne patjan sisään. Niin. Niin. Patjan leikkuun vaiheessa on hyvä laittaa toi pohja tohon. Sun ei tarvitse sit miettiä, kummin päin tää nyt otetaan. Niin joo. Ettei sit tuu sit peilikuva. Ja pohjaan tulee sitten eri kangas. Ja varsinkin sitten tänne näin, pikkumerkkejä kannattaa sitten käyttää. Jos sä teet tänään tätä, sitten sä teetkin 2 viikkoa jotain muuta. Sitten sä mietit, että mitähän päin mä nyt otin. Ajattelin tehdä niin. Niin joo. Niin sitten ehkä sulla on jossain hienosti muistiossa, että miten päin sä oot ottanut. Mutta jos sä teet 100 venettä, niin sitten sä en muista. Niin sen takia kaikki tällaisia pikkumerkkejä kannattaa sitten käyttää. Sitten varmaan otetaan sakset ja lähdetään tota niin, leikkaamaan. Leikkaanko tästä vaan? Viivaa pitkin? Joo, viivaa pitkin vaan. Siitä vaan. Muista se oikein viiva. Kyllä se hyvin menee. Kun ne vielä saumataan sitten. Ja noin ja sitten sieltä vaan. Ja kun tätä nyt ajaa, niin mä yleensä ajan pintapuolelta, eikä silloin nyt oikeastaan väliä miltä puolet se ajaa. Sitä vaan ohjataan, että sit sun ei tarvitse vetää sitä ollenkaan. Sitten mä teen tästä näin, että mä vedän suoraan tän tänne näin. Tää on saumattu, niin sit seuraava sivu. Sitä ei näe sitä saa. Ei sitä paljon näkään. Hyvä Jukka, hyvin menee. Mutta tässä sormia vaan. Ja se on 10-senttinen patjahan toi oli sitten toi. Eli otetaan siihen ne sitten saumavarat mukaan myös. 12 senttiä. Joo, joo. Otetaan 12 senttiä niin. Katso tänne, tää on suorana tää tässä näin. Suurin piirtein niin. Ja nythän siellä on se pitkä sivu, se laita sivu. Sitten on se lyhyt sivu, nokka. Se on 1, 2, 3, 4, 5, 6 palauksia taitaa tulla. Tota, sinne tarviiko se viiste huomioida pitempänä tai leveämpänä? Joo, kyllä se pikkasen. Siinä on 2 tapaa tehdä se vetoketju sitten. Joko se laitetaan sinne pohjakankaan ja sitten sen viisteen sinne alareunaan sinne. Joo, joo. Tai sitten me voidaan tehdä se siihen keskelle se vetoketju. Se on yksi tapa kanssa. Kumpi helpompi varmaan se alareuna? No siinä on vähemmän työvaiheita. Niin joo. Mm. Tehdään niin. Ja mä yleensä tykkään tehdä silleen, että mä otan aina tän pätkän. Tän pätkän. Jokainen erikseen. Joo. Niin sit se on helpompi liittää siihen pohjaan. Pohjaan sitten tota niin, sulla on sitten joo kulmat kohdallaan. Me voidaan ottaa tää tiukka mitta, tää on 64. Me voidaan ottaa 60. Ja kun tää on 83,5. 85,5. Kertaa 12 senttiä. 12 on tää näitä. No. Siellä tulee ne sauma. Joo. Tulee ne saumavarat. Tännehän tulee pieni tota niin sitten toi
viiste sitten leikataan. Nyt kun me otetaan, niin se täytyy ottaa tosiaankin tää pintamitta. Ja se on 3,2. Tässä on ihan sama, että se täytyy tulla tonne asti. Jos otat sen tohon sen mitan, niin se ei onnistukaan enää sitten. Tätä on kuitenkin se 78,5. Ja se pinnasta tarvitsee. Tää on, joo. Ne on pintamitat. Ne pitää osua tuon pinnan kanssa. Sitten ne viisteet tulee sitten vaan näihin tähän ja sitten tonne nokkaan. Otetaan tästä pidemmän alareunasta. Joo, alareunasta joo. Se saa olla siinä, niin otetaan 189. Hetkinen, 100. Otetaan pikkasen enemmän, 190. Se, minkä takia tästä otetaan pidempi, koska tämä ei mekään 90 asteen kulmassa, tämä menee tänne päin, tämä nokka. Vaikka se on suora. Se on leikattu vino, niin tämä tekee tällaisen. Niin joo, joo, joo. Niin sen takia otetaan vähän enemmän ja sitten leikataan vaan sit saksilla se oikeaan mittaan. Yleensä jos käytetään tätä, niin sitten kun se ommellaan, niin se menee tänne näin. Tää jää puuttumaan kangasta. Ai joo joo. Joo. Kato. Niin onhan se lyhyempi. Et nyt jos me otetaan tästä näin 190 asteen pidempi tuolta suoraan tänne pohjasta. Näin. Se pitää leikata vähän vinoa tähän. Joo, joo. Yleensä sitten kun se laitetaan tähän se kangas, tää vetoketjukappa. Se voidaan laittaa neuloilla, vaikka heftataan kiinni. Sitten voidaan sitten tässä niin leikata siinä muotta. Sitten. Joo. Joo, viimeistään. Joo. Ja sitten kannattaa siinä vaiheessa vielä laittaa sitten tietysti nukan suunta. Se menee tonne päin. Ja sitten vaikka VK, eli vetoketju tulee tänne alas. Sä et sitten laita väärinpäin sitä tässä näin. Nythän se menee niinku tuonne noin. Tonne noin. Ja sitten erää kohti. Joo. Tässähän se pitäisi mennä sitten niin kuin näin alaspäin, että se tavallaan kangas jatkuu tänne näin. Ja tässä me voidaan tehdä ihan samalla lailla, että me laitetaan nukka kulkeen näin päin tässä alaspäin ja alaspäin. Elikkä se menee niin kuin samasuuntaisesti näin. Nyt jos me laitetaan nukka näin ja näin, niin nämä menis ristiin sitten tässä. Ei parempi syö nyt. Niin, että se menee niin kuin näin. Mä osunkaan ihan samaa joo mieltä, että mä tekisin just joo niin. Niin se niin kuin pitää oikeasti tehdä. Joo. Et se on hassun näköistä, jos sulla on itse keksinyt, mutta jos sulla on raitakangas, sä paat ne raidat näin, ja tää menee raidat näin. Sitten sä paatkin näin ne raidat, niin se on aika hullun näköinen. Et se on kivempi, että ne raidat menee kaikkialla näin. Laitetaan nyt niitä nuolia sitten vaikka Tossa oli, tää oli tää vetoketjukappa. Tällä nyt ei sinänsä ole väliä miten päin se on. Joskus on kangasta hintsusti tai jotain tolleen, niin se voidaan vaikka tehdä pätkistäkin. Kun se on siellä laidan ja siellä, niin se ei edes näy. Joskus joutuu niinku sit, jos on kangasta vähän ja joskus käytetään tuolla vetoketjukapoissa ihan jotain apukankastakin vaan silleen pohjakangas voidaan nostaa sinne puoleen väliin ja siellä on vetoketju ja niitäkin näkee silleen. Voitte leikkaa heti ton ison kappaleen, niin mä tarkistan vielä ja saadaan noin nukan suunnat, niin ottakaa tuo iso kappale tästä. Vetoketju. Joo, 195. Ja se kertaa 12 riittää, koska siinä oli niin pieni kallistus, niin se matka ei kasva juuri ollenkaan sinne. Yksi viiva riittää sinne. Tossa on muuten taas sinne päin. Kyllä se kuule hienosti menee. Se on juuri siinä, missä pitää. Ei ole. Niin kato, me ei tehdä millille, me tehdään sentille. Okei. Okay. Nyt sun kannattaa melkein tähän laittaa se, vaikka tää on nyt vaan tällainen, niin laita se nuoli vaikka tuohon noin. Se laitetaan sinne. Saumauksessa ei ole väliä, miten päin nukka on. Niin.
Ei sinne ole. Se on molemmin puolin. Eli nyt sulla on niinku nurjapuoli jää tänne ulkopuolelle. Sulla on nuoli näkyvissä. Mm. Eli nyt me laitetaan näin päin. Tää on niinku se oikea pinta. Joo joo, niin just joo. Ja nyt laitat sen sinne nokkaan, ihan sinne vaan reilusti. Reilusti. Silleen, että se on yli sieltä. Että siellä on muutama sentti yli. Sitten katsotaan tää näin tästä näin. Eikö se nyt näyttäisi niinku, että se olisi niinku suhtkot siinä hienosti? Sitten tässä vaiheessa otetaan nyt sitten tää. Niistetään tää nenä tästä. Nokka noin. Niin. Ihan aavistuksen verran tulee. Otat sieltä vaikka kiinni sieltä. Joo. Kunhan se on vähän sinne päin. Niin. Se on vähän tuo lötkökangas, niin se jäykkäkangas on aina helpompi leikata. Mutta tää on tällainen elävä niin. Tää pehmeä kangas. Siihen voidaan laittaa VK tähän näin. Elikkä se vetoketju tulee tähän saumaan kiinni, kun pohjakangas tulee. Toinen osa tulee pohjakankaaseen sitten. Mä välillä teen silleen, että mä... Mitä se siitä vaan. Nää on sellaisia tärkeitä merkkejä, sit kun sä yhdistät ne kankaat sitten ja sitten sinun ei tarvitse niinku miettiä, että miten päätään nyt tuli kanssa. Toiset tekee silleen, että ne tekee sen patjan, ne laittaa kaikki pinnat ja sivut. Sitten ne leikkaa kulmat vaan ja sitten ne ompelee sen kulman kiinni. Se on se nopea tapa, mutta tästä tulee paljon hienompi mun mielestä. Joo. Sitten tulee niinku huoliteltu ja tällainen kulmikkaampi. Tää nyt sitten tietysti tää vetoketjukaistalle, niin tää täytyy panna pikkuneuloilla silleen kiinni, että saadaan sen pikkuhiljaa ajettu, ettei tuu sellaista venyvää siihen sitten. Näähän nyt heftataan siis näihin kiinni. Tähän. Tähän reunaan. Toi tulee siihen. Ja sit täällä on nyt näitä nuoleja. Tää on muuten sen... Tää on tän päätypala. Tässä on nyt tää viiste. Kun kääntyy tonne, niin se viiste tulee tonne. Tää tulee tähän. Siinä voi olla vähän puolen sentin heitto. Sitten tosiaan tää nuoli tulee tänne. Näinhän me suunniteltiin. Nyt tietysti laitetaan yksi kappale joka kiinni. Vaikka lähdetään tosta liikkeelle, niin... Ja tässä nyt huomioi se sitten tää näin. Tää kulma. Että se tulee tänne näin. Toinen menee tänne näin. Mutta tässä vaiheessa me voitais yhdistää tämä kappale ja tämä kappale. Okay. Niin sit meillä on yhdestään, niin me voidaan tehdä tää kulma tulee siistimmäksi. Okei. Okay. Meinaan tää on se... Vaikea. Tän patjan kinkki sinne. Vaikka se on näin pieni kohta. Niin. Mutta jos sen tekee väärin, niin sit se jää vetämään. Tää nyt sitten ommellaan niin sä voit ommella tän kappaleen niin ihan käytä se sentin saumavara suurin piirtein. Siihen voit laittaa sitten muutamia neuloja. Voiko koneella ajaa neulon ylittää? No periaatteessa voi, mutta kyllä mä aina otan pois ne siitä. Niin että jos käy sellainen riski, että se niinku osuu just siihen, keskelle, niin se pamahtaa poikki. Joo. Ja kun lähdet tosiaan, niin se sentti niin sieltä kulmasta. Ai niin, tässä on se. Siinä on se. Tähän keskelle tuut ja sitten Sitten pitää neulata taas. Älä lopeta vaan paat sen puoleen väliin ton, tai sitten käännät sieltä takaa, nosta tallan ylös. Neula pitää sulla, ompelukoneen neula pitää ton tossa. Sä käännät vaan tän tänne ja ajat sulla. Meistä aina se ompelukoneen neula alas, kun sä pysähdyt. Se on aina, joo. Ja sitten sä käännät tän vaan kankaan tänne ja tuut tähän näin sentin päähän. Jää tähän. Näähän vois tietysti ajaa kaikki putkeekin nää. Mutta tää on nyt yksi tapa, mitä mä yleensä käytän, niin mä ajan tän, sit mulla on heftattuna tää toinen. Sit mä ajan lopuksi nää pystyt.
pystyt sitten tämän kappaleen pystyy ja tämän. Mutta tämä on nyt pieni poikkeus, niin tämä menee silleen nätistä. Se on tuolla sisäkurvi. Silleen katsot, että pysyy suhto. Jos sulla on niitä heppinen oloa siellä aika paljon, niin kyllä se pitäisi pysyä aika linjassa siellä. Niin. Sitten kun sä tuut sinne sisäkulmaan, niin avaa vaan sitä. Joo, sen sauma. Joo. Noin. Sitten käännä tän just noin. Noin. Sitten noin. Sentti. Tuohon sentin päin jätät sitten sen. Näyttää niitä aika tänne hyvältä. Seuraava sauma menee tänne. Ja se päättyy tuohon sentin päälle. Sentti kulma jää vapaaksi. Jätetään sentti. Mm. Sitten lopuksi vedetään nämä. Sitten vedetään pystyt. Siinä on tosi tarkka kulma. Tämä nuoli kääntynyt ylöspäin. Me laitetaan sitä. Niin mä vaan nyt mittasin. Joo. Mä et niinku ajatellut sitä. Sitten kun neuloa laittaa sitten, niin sitten tarkistaa. Mehän leikattiin nää tota muotoon tää. Eikö? Joo. Laitettiin se kiinni tähän. Joo. Kyllähän näin päin on. Nyt sitten vaan neuloja. Heftineuloja ja sitten ei ole väliä. Ihan tota, miten haluat. Kaikki on ommeltava joka tapauksessa. Kaikki on ommeltava. Joo. Sentin päästä lähet ja sentin päähän tuut. Okay. Sen sä muistat. Tää on nyt sitten joo, suora. Joo, kyllä. Paljon kyllä. Laita ja kyllä. Tässä on semmoinen lista suora, niin tähän joo, jää. Joo. Siihen ei tarvi. Joo. Tossa on semmoinen lista, mutta tarviiks ton takia mitä ei varmaan turha. Siinä oli tommonen lista, pystylista. Pystylista. Mutta ei varmaan ole ihan turha, se painuu. Se painuu, kun se on noin pieni, joo, niin se menee kyllä tota. Ei kannata lovea sitä silleen. Vähän sinne päin vielä. No niin, nyt. Noin. Sitten laitetaan tähän, kato, sitten liimataan tähän näin. Joo. Nyt kun me piirretään. Se on tosi pieni se kallistus siellä takahytissä. Joo, 1 sentti näköjään. 0,5 senttiä, 1,5. Joo, ja 1,5. 1,5, joo. Nyt kun meillä oli se, että tota, piirretään tavallaan tuo pohja, niin me käännetään tää näin päin, että tää pohja jää tänne näin ja tehdään se. Lisäys tehdään nyt tohon noin ja kun me ajettiin, niin me ajetaan sen maksimireunan mukaan se sieltä. Sitten tässä vaiheessahan me kirjoitettiin tähän näin, tästä tulee pohja. Se tavallaan se kasvaa tonne pintaan päin, niin nyt otetaan tussilla ja laitetaan, okay. Laitetaan se noin. Sitten tähänhän tuli sitten tuota niin, me voidaan nyt tehdä silleen, että me voidaan piirtää tää pohjan ääriviiva tähän. Joo. Ja sitten myös se lisäys tähän näin mitataan siitä. Ja sitten sen lisäyksen mukaan me leikataan se 90 asteen kulma suoraan. Ja lopuksi tehdään se viiste. Joo. Ja tossa on niin melkein olisi hyvä laittaa jotain painoa tähän. Niin. Katso, että tää on tehdas. No, tehdasleikkaus. Niin silloin se. Tuliko sulla nämä patjat niin kuin puskusaumaa? Ei, siinä on käytävä välissä. Okei, okay, joo, no ei se mitään, mutta hyvä se on laittaa näin, niin tää tulee ainakin suoraksi sitten. Joo. Aina se, kun se sahataan, niin aina se saattaa pikkasen heittää, niin et jos hyvin tarkkaa haluaa, niin silloin käytetään tätä tehdasreunaa aina. Tossa kuule meillä on, onko se iso pala siinä vai? Se on tosi tämä on iso. Pitkä pala, joo. Mä otan kuule vähän lyhkäisemmän, kun ei tähän tarvitse hirveän paljon. Siinä ei isoa palasta tarvitse. No niin. Otetaan se pois. Sen voisi ottaa pois se pieni. Joo.
se melkein tää on se. Siitä kun vetää sen vielä. Jes. Hyvä. Onko se tähän nekana vai? Siihen voi laittaa vähän ei se niin paljon kunhan pysyy kiinni siinä, niin se. Joo. Sitten voi jälkipäin laittaa vähän enemmän sitä. Niin. Tähän sitä kontaktiliimaa saa olla vähän avoin aika siinä, että se kuivahtaa nihkeeksi. Sitä ihan märkänä saakaan laittaa kiinni. Niin joo. Muuten katso, se ei haihdu tuo liima, tai liuottimet sieltä, niin se on märkänä sitten, jos sä laitat märkänä sen kiinni, niin se ei pääse haihtuu mihkään ja se ei kuivukaan silloin. Annetaan kuivua nihkeeksi, sitten se painetaan ja mitä kovempi paino, puristusvoima, niin sitä tiukemmin se jää kiinni. Joo, nyt se liima on kuivunut siihen malliin, että se voidaan painaa kiinni. Että ei ole ihan kuiva. Sitten vaan kohdistetaan nuo viivat ja sitten kun me ajetaan tää tästä, niin me voidaan sitten vielä painaa. Tulee enemmän tää on vähän vaikea painaa, mutta sen verran, että se pysyy siinä. Sellainen apuviiva siinä ja Shiftauspiste, joo, nimenomaan. Se olisi niinku ommeltu. No niin. Mutta ne ei mennyt nyt ihan tasan aina kaikki nämä päädyt kylläkään. No. Tai niissä ei ole hirveä heitto, mutta on kuitenkin. Ei luovuteta. Vetskarihan tulee tavallaan niinku, sehän tulee niinku tänne näin. Pohjakangas lähtee tosta. Siihen se pitäisi saada jotenkin. Toiset se ompelee täältä näin. Joo. Tästä näin ja sitten ne kääntää sen. Nyt ompelet sen sitten. Se ommellaan suoraan tähän näin. Tällä lailla. Haastetta. Kyllä se siinä pysyy, kun sä otat tosta kiinni. Sitten sä siirrät sen tohon noin. Sitten sä vaan vedät tästä sitä näin tähän päälle. No joo, tehdään tähän tällainen apujuttu. Noin. Tää pujotetaan vaan tänne puolelle, tänne. Näin. Sitten se laitetaan tohon noin. Aha. Se on siellä. Se on siellä nyt. Ja pysyy. Noin. Vähän nyt vedä tänne sitä. Sitten kun se ommellaan, se vedetään sitten ommellaan vaan tämän ketjun päältä. Ihan vaan. Tässä ei ole nyt mitään suuntaa tässä. Ei kantaa. Ole mitään väliä. Että vai se vaan jotenkin se tulee näppärästi. Ja sitten otetaan vähän. Oikeampi kohta.
katolla. Joo, se on siisti värinen. Oli se. Ja, sen, sitten, ja sitten, sitten otetaan sitten tuo pohjakangas sen jälkeen. Näin. Se sitten tietysti heftataan niinku ympäristö kiinni. Okay. Heftaa se kapan puolelta. Täällä tältä puolelta. Okay. Kun se ommellaan tätä kautta. Joo. Joo. Ja tosta sitten laitat vaikka sitten sitä neulaa siihen. Noin. Tälleen poikittaa, niin kuin säkin aina laitat. Sillä, joo. Sillä laillahan niitä laitetaan sitten. Vasta. Sen kun vaan ajaa. Siin, juuri näin. Mm. Silmät kiinni. Niin, tai auki. Tää pohjakangas kun ei jousta yhtään ja tää joustaa vähän tää. Joo, se on vähän sit silleen välillä tota niin. Se on kuin pahvii tää. Sitä voi vähän sitten pikkasen venytellä. Kyllä se sen verran sitten antaa myöden. Mutta se on hyvä, että se on kuitenkin tiukka se pohjakangas. Ettei sit jää hirveen lepsuu sitten siitä pinnasta. Toinen vaihtoehto on se, että sitten leikkaava ja panna sprayliima ja painetaan kiinni, niin se on yksi vaihtoehto. Mutta voidaan laittaa vaikka se pää ensin pukea sieltä. Se on sitten sellaista pientä leipomista ja tällaista. Niin. Välillä on sitten tosiaan vetoketju on kolmellakin sivulla, niin se on helpompaa, mutta tämä on sen verran pitkä kuitenkin, niin kyllä se menee tuosta. Se näyttää aika hyvältä. Tästä tulee sitten toinen näin. Sitten siihen tulee se apupala. Siinä on ne viisteet sitten siinä apupalassa. Kun se rimahan menee täällä näin. Tässä näin. Sen takia se on se viiste tehty siihen, että ne pinnat tulee sitten niinku törmää. Sitä viistettä ei mitenkään otettu tuossa kankaassa huomioon. Et se on siellä patjassa. Se on siellä ja sitten kun siinä nukkuu, niin pinnat tulee vastakkain. Ja. Jos ei sitä viistettä olisi tehty, niin tässä olisi tällainen kolo. Ja. Sama tässä nokassa, tässä näin. Siinä olisi sellainen sentin rako. Jos mä olisin tehnyt ilman sun apua tai niinku sun neuvoja, niin mä olisin tehnyt niin, että siinä olisi se rako. Nyt meni kerralla oikein sitten. Mutta näin tehdään näitä patjoja. Ei se sen ihmeempää näissä patjoissa oikeastaan. Tämähän oli se veneen vaikein, hankalin melkein. Niin, sittenhän no ne joo. On suorakaiteen mallisia, ne joo, on suurin joo. Osa. Sitten vaan vetelee niitä ja toi sisäsau. Joo. Tämä on tosiaan se, että tähän saattaa nopeasti vekki tulla. Et jos ei sitä tee tosi tarkasti tätä saumaa tässä näin. Se onnistui tosi nätisti.